gonna show the whole world what we're all about. Be the girls with a passion for passion. Ooh, Barrettes, you'll always be there for each other. Ooh, Barrettes, yeah. Style and how we feel. Talking about best friends, yeah. Together we can do anything. All gotta plan the dream. Take a chance and believe, make it real. Barrettes. Me vakoojat. Mua kutsutaan enkeliksi. Koska hän on ihku. Mä oon Jasmin. Me muutettiin tänne just. Mahtavaa, mä oon Jade. Me kutsutaan häntä tyylikissaksi, koska hän on tyylikäs ja pitää kissoista. Krrr. Sasha, mua kutsutaan pupuseksi ja mä rakastan hiphoppia. Mikä sun lempinimi on? Ei mulla oo mitään. Eikä? Miten ois prinsessa? Koska prinsessan pitää pussata sammakkoa löytääkseen prinssinsä. Tosi ihku! No niin, meillä oli muotinäytös kesken. Prinsessa, tää koskee suakin. Oikeesti, kiitti. Ryhdytään töihin. Musta on ihana muistella noita aikoja. Me oltiin niin söpöjä. Mieti, ennen Bratz-aikaa me oltiin Bratz-vauvoja. Me oltiin käheitä silloin ja niin ollaan nytkin. Ja parin viikon päästä me ollaan oltu frendejä 15 vuotta. Tuteista korkokenkiin. Vaipoista rannekoruihin. Keinuhevosista lavalle. Ja satukirjoista omaan teinilehteen. Upeeta tyttö! Uus tyttö! Älä leiki noiden muotifriikkeen kanssa. Sä voit niinku saada töitä. Ai leiki Tiinakaan, me ollaan paljon kivempiä kuin noi Bratz-vauvat. Tässä, sä voit leikkiä tällä. Ei Kitty. Hei, toi on mun nukkesenkin paras. Eikä ole valehtelupukki. Sä morsit mun nenun! Sen siitä saa aivovamma. Hei, juhlitaan meidän yhteistä taivalta pitämällä mahtavat bileet! Jasmin? Byron, mitä kuuluu? Ei kummempia. Tiedetään tavallista. Niin, tuomaroit laulukilpailuja ja teet levytyssopimuksia, etsit uusia kuumia kykyjä, kiireistä puuhaa. Niin, työ kyllä pitää mut liikkeessä. Mutta joka tapauksessa te teitte aivan upean siirtymän rock-tähdeksi silloin Englannissa. Mietin tässä, kiinnostaisiko teitä uusi projekti? Ehkä millainen? Voisitko odottaa hetken? Eräät kaipaavat huomiota, niin... Pahoittelen, mutta saatte odottaa hetken. Anteeksi, olin sanomassa, että tulen sinne ylihuomenna. Tapaisimmeko sitten? Joo, torstaina sit.
vois jo kasvaa aikuisiksi. Nyt tarkkana. Palasin juuri myyntikokouksesta. Jo Thingin muotimainostajat ovat hylkäämässä lehden, enkä voi julkaista lehteä ilman heitä. Meidän on suljettava Bratz-lehti kertakaikkisesti. Mutta miten me tehdään se? Älyt! Pitääkö minun keksiä kaikki? Vakoilette Bratzseja, salakuuntelette heitä, toimistoa ja puhelinta. Tunkeudutte kaikkialle, hankkikaa heidän tulevat otsikkonsa tai hirtan teidät pyjamistanne. Teinkö itseni tarpeeksi selväksi? Mitäköhän Byron on keksinyt tällä kertaa? No toivottavasti se inspiroi mua. Mulla on ollut ideapula jo pitkään. Mä en ikinä saa kirjoitettua juttua toimittajien kilpailuun. Ei huolta, Jasmin. Sä kirjoitat jotain tosi upeeta ja joku Hollywood-agentti äkkää sen ja tekee siitä leffan ja susta tulee rikas ja tosi kuuluisa. Kiitti, enkeli, mut just nyt oisin tyytyväinen, jos saisin kirjoitettua edes yhden lauseen. Hei tytöt, tiesittekö te, että oven edessä oli suuri paketti? Odottiko joku teistä pakettia? Ei, mitä siinä on? Tytöt, tämä voi odottaa. Tytöt. Minulla on tärkeää näytettävää. Vähänkö päitä vaatteita? Katsokaa, Simon! Huippumallien ykkönen. Tytöt, se mitä aion kertoa on pidettävä tarkkaan salassa. Ymmärsittekö? Tosi salassa. Ranskan hallitus on kauhuissaan. Jos tämä vuotaisi, se voisi tuhota muotiteollisuuden. Voi jukra, ei muotiteollisuutta. Sitten ei tulisi uusia vaatteita eikä uusia varusteita. Ja se olisi vasta alkua. Koko maailman talous olisi vaarassa. Maailman talous? Byron, ei millään pahalla, mutta eikö se ole sulle vähän väärää alaa? Niin, sä oot tosi TV-tuomari, et hallituksen salainen vakoja. Itse asiassa molempia. Tunnettu TV-tuomarin rooli on minun naamioni ja erinomainen sellainen. Hetkinen, sä oot vakoja. Häh? Voi jukra, sä pilailet. Minä en pilaile. Tämä on vakavaa. Tämä Gimonet'n kuva otettiin Jean-Paulin shown harjoituksessa pari viikkoa sitten. Mä tiesin, että noi on Jean-Paulin jälkeä. Hän on paras. Hän on suurissa vaikeuksissa. Gimonet on jo hänen 3. mallinsa, jonka kimppuun on hyökätty. Hyökätty? Wow, mitä hänelle tapahtui? Valitettavasti Gimonet'n luusto on vanhentunut 80 vuotta. Hyvä, että pysyy jaloillaan. Mistä sä oikein puhut? Ilmeisesti joku ilkeä nero on keksinyt luita vanhentavan kaavan, joka rampauttaa henkilön yhdessä yössä. Eikä! Mahdotonta. Simon Parka, pystyykö hän enää esiintymään? Pystyykö hän enää nauttimaan hyvin suoritetuista käännöksistä tai paparatsien salamoiden välkkeestä? Näillä uhreilla on ollut yksi yhteinen asia. He kaikki olivat palkattu Jean-Paulin kevätshowhun. Voimme vain olettaa, että joku haluaa tuhota hänen uransa. Miten me voidaan auttaa? Tytöt, haluaisin, että lähdette Pariisiin Jean-Paulin huippumalleiksi ja selvitätte, kuka on tämän takana. Lähdetäänkö me Pariisiin? Ikuisen rakkauden kaupunkiin ja upeimpien kauneustuotteiden kehtoon. Se kaupunki inspiroi kirjoittajia. Jos mä en voi kirjoittaa siellä, mä en voi kirjoittaa missään. Maailman muotipääkaupunkiin tapaamaan kuuminta suunnittelijaa. Mun suurin unelma. Ja me mennään vakoojina. Supermalleina. Tähdä! Tietysti tässä on yksi juju. Teidän on läpäistävä vakoja-sertifikaatti puhtain paperein. Olikin liian hyvä ollakseen totta. Ei huolta, Jääs. Yhdessä me läpäistään se koe. Aivan. Yhdessä me pystytään ihan mihin vaan. En usko sitä. Mä tiedän. Ranskassa on joku mielipoli, joka tekee mallien luista nirskuvia jollain voodoo-mömmöllä tai jotain. No, mä en usko, että joku olisi niin tyhmä, että palkkaisi Bratzit supermalleiksi. Älkää viitsikö. Pahinta tässä on, että sillä sietämättömällä Byron Powellilla on toinen työ, jos hänen TV-uransa päättyy. Elämä on epäreilua. No tytöt, mitä sanotte? Kyllä vai ei? Kyllä. Ehdottomasti. Totta kai. Hetkinen, miettikää, miten me voidaan julkaista lehti, jos me lähdetään? Itse asiassa vain 2 lähtee. Mitä? Budjettileikkaukset. Minä tiedän. Päättäkää itse, ketkä lähtevät. Harjoittelu alkaa aamulla tasan kello 6. Lähetän auton alas. Heippa! Vain 2 meistä. Mä!
Tytöt, minä sain hyvän idean. Lähdemme Pariisiin. Te olette mukaan malleja ja ratkaisette mysteerin ennen prätsejä. Niin! Ja minä vastaanotan kiitokset sen mukana tulevan kunnian ja Jothing-lehden ilmoitusmyynti kukoistaa. Meistä tulee vakoja! Hiljaa, kaaliaivot! Selvästikin minun täytyy pitää teille omaa vakoilukoulutusta. Kuten ehkä muistatte, olin joskus kansainvälisen muotipoliisin agentti. Haloo! Kitupiikkimatkat! Päästä lähtemään. Mä tunnen ihmisiä Pariisista. No Sean Paul on mun lempisuunnittelija. Mä tunnen kaikki suuret nimet, joten mä oisin just täydellinen. Hyvä on. Me 2 lähdetään. Ei käy. Me tunnetaan Byron vain, koska mä pelastin hänen koiransa Lontoossa. Sitä paitsi mun pitää löytää inspistä. Mut mun on päästävä Pariisiin. Mä oon loistava ihmisten kanssa. Kaikki kertovat mulle kaiken. Ja bonjour, mä osaan ranskan alkeet. Te ette voi jättää mua. Oh, hei, mä se aina jään jälkeen. Tää on tosi mahtavaa! Prinsessa, tämähän on vasta alkua. Luuletko sä ihan oikeesti, että toi nukke kaataa ne? Niin, pikkuroinen Jasmin taisi heiluttaa pikkupyöränsä ja kadottaa kaikki ystävänsä. Eivät noi prätsit susta välittänyt. Niin, miksi he muuten ajaisivat nauraen pois? Hyvä on, mä ja Jääs. Sä et kyllä saa päättää, ketkä lähtee. Sä et oo pomo! No ehkä mun pitäis olla. Mä lopettaisin kaikki sun kiukuttelukohtaukset. Ja jos mä olisin pomo, mä kieltäisin sua määräilemästä vuorokauden ympäri. Voisitteko jo rauhoittua? Älä sekaannu! Et sä mua määrää. Tytöt! Hei tytöt! Hei Byron! Tämähän on aivan ilmiömäistä. Te harjoittelette jo. Kuulkaa, minä sain idean. Niin? Sen sijaan, että valitsette itse, voisitte kaikki osallistua kokeeseen. 2 parasta sitten lähtee. Sopiiko? Sopii! Erinomaista. Huomiseen, tytöt. Okei, tehdään sopimus. Byronin päätös sopii kaikille. Joo. Tää tehtävä ei saa pilata meidän ystävyyttä. Aivan, koska mikään ei tuu tyttöjen väliin, jotka rakastaa muotia! Mä haluan sanoa, että ketkä lähtevätkin Pariisiin, ootte aina mun bestiksiä. Samoin. Hei, mitä sä juot? No vitamiinikoktailia. Se on tosi tehokasta. Oikeesti? Voinko maistaa? Sori, mutta mä tarviin tätä voittaakseni teidät. Siinä kokeessa. Mä luulen, että me tehtäis yhteistyötä. Aivan, yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. No Chloe, jatkossa sit on meidän kanssamme. Sori, meni jo. Tytöt. On aika katsoa, kenestä 2 on kansainvälisiksi supervakoojiksi. Valmistelin teille harjoituskentän. Oletteko valmiit? Joo! No, oletteko valmiit kovaan ruoskintaan?
Se, joka saa eniten potkuja perille maalialueelle, voittaa kierroksen. Te kaikki olette onnistuneet ällistyttävän hyvin toistaiseksi. Siksi tämä raskas mutarata päättää, ketkä teistä saavat lähteä Pariisiin. Parhaat tytöt voittakoon. Hei Jazz, peruuta pois maaleviivan päältä. Lopeta mun määräileminen. Lopettakaa, te pilaatte mun keskittymisen. Älä valita. Hei, älä tänissassa! Opettele ajamaan suoraan. Hei, mitä Jasminille tapahtui? Jasmin loukkaantui, mennään! Tytöt, palatkaa polulle! Muuten teidät hylätään! Hei, Jasmin on meille tärkeämpi kuin joku koe! Hän on kunnossa. Prinsessa, me oltiin niin huolissamme. Miltä susta tuntuu? Pyörryttää vähän, mutta hyvältä. Hei kaikki, aika lisää, hätäkokous. No, mitä nyt? Meillä on... Ennen kuin sanot mitään, meillä on vähän sanottavaa. Niin paljon kuin haluammekin Pariisin ja auttaa selvittämään, kuka myrkyttää Jean Paulin malleja, me tehtiin päätös. Joko me kaikki, tai ei kukaan. Me ollaan bratsit. Me toimitaan yhdessä. Sitten voin vain sanoa yhden asian. Onneksi olkoon! Te läpäisitte! Yhteistyö on tärkeintä. Halusin nähdä, että te tuette toisianne. Ja siksi te kaikki lähdette Pariisiin. Yes! Muodin pääkaupunkiin! Rakkauden kaupunki! Musakaupunkiin! Valojen kaupunkiin, jossa me voidaan juhlia meidän 15